Niin. No niin, Nyt Anton. ollaan Hockenheim-ringin pääsuoralla. Uskomatonta olla omassa autossa täällä ja nähdä varikkopilttua oikealla pääkatsomon vasemmalla ja tietään, että tästä formulakisossa ajetaan huomattavan paljon kovempaa vielä läpi. Tää on ihan niinku autourheilun ydintä, missä me nyt oikeesti ollaan. Paljon enemmän ytimeen ei enää päästä kuule. Otetaan tiukkaa ajolinja tähän mutkaan. Joo, nyt otetaan tiukka. Mä oon autoradionkin sammuttanut, koska se vie tehoja. Onks ilmastointi kytketty pois? Että... Se on kytketty pois. Hyvä. Ja edessä ajaa meidän oppaan Seatti, joka menee noin 60 tällä hetkellä ja kielsi meitä erityisen jyrkästi ajamasta yhtään kovempaa. Sunnuntaisin täällä on sitten vakio normaaleille vieraille mahdollisuus tulla ajamaan omalla autolla täysiin. 15 minuuttia maksaa 12 €. Se on ehdottomasti pakko tehdä. Tiukat mutkat. Tiukat mutkat. Meidän perässä oleva asuntoauto on jo kadonnut horisontista. Vitsi. Tää auto huutaa kaasua. Kuski huutaa. Pavaa. Vittu, asuntoautojen kanssa tää joutuu ajamaan. Tää on ihan hanullista tää homma. Se jättää ajamatta. Tulee vaan pahalle mieleen, kun tietää mihin tää auto pystyy jopa talvirenkaalla ja missä me nyt ollaan ja mikä tää historiaa ja sit joudutaan ajaa näin hitaasti. Mut näkeepähän ainakin nää hienot ratamaisemat. Ylhäältä päin se näyttää tää rata kovin kapealta, mutta ei se tässä enää niin kapealta näytäkään. Niin, ehkä sit kun ajaa 300, niin tää vaikuttaa vähän kapeammalta. Niin. Me ollaan tässä yhdessä nopeimmassa osuudessa. Joo. Moottorijarrutuspeliin. Vectra pysyy vielä takana. Vectra pysyy. Nyt hard cornering. Kääntyy. Ich komme. Seatti ei pysty karistamaan meitä. Ei millään. Vaikka autossa on ammattikuski. Se on melkein kuin Sabine Schmidt. Joo, Sabine Schmidtin äiti. Iso äiti. Niin sanottu GILF. Jätetään nyt yleisölle kertomatta mitä GILF tarkoittaa, mutta jätetään. Moni tietää. Mercedes-Benz katsomo edessä. Joo, selvästi ihan uusinta uutta täällä. Joo. Fasiliteettipuolella. Tiukka vasen. Oi. Kanttari yli. Joo. Kuin ammattilaiset konsanaan. Hän tulee. Oi. Äärilinjoja. Äsken käytiin varikolla, jossa näki autoja pajalla. Se näki myös mitä autoja ne mekaanikot ja muut ajaa privaatisti. Niiden kilpa-autojen lisäksi siinä parkkipaikalla oli Porsche ja Bemari ja muita hienoja pelejä. Se kesti hyvän auton. Tai kilpakuskit ajaa myös hyviä autoja privaatistikin. Ei millään Toyotilla siellä ajana. Joo. Nyt ollaan tää stadionin osuudella. Joo. Tässä on kisoissa hirveä yleisön pauhu. Anton Ilari. Ilari. Ohita se Seatti. Ohita se vitus Seatti. Tiukka. Vähän kallistusta mutkassa oikeaan puoleen. Oikealla näkyy pääkatsomo. Asuntoauto on jätetty aivan uskomattomalla tavalla. Aivan seisomaan. Asuntoauto oli tämän kierroksen suosikki.
Ilmeisesti keittiökaapista lentävät lautaset hidastavat vauhtia. Joo. Nyt käännytään varikolle. Oho. Jawohl. Varikolla mennään. Asuntoautolla oli ennakkoon kaikkein parhaat vedonlyöntikertoimet, mutta nyt se feilas pahan kerran. Pahasti. Jos veikannut tuon Seatin puolesta, niin on rikas mies. Kuka nyt sen puolesta veikkaa? Niin. Kysy minä. Noin. Sitten kaaretaan takaisin varikkopuolelle. Jawohl. Uskomaton kierros. Ehkä yksi kaikkein nopeimpia koskaan hokessa.